Ja sanoin, istu vaan, niin haluan. Mut mä jäin seisomaan halliin, kun oli se fiili. Joo, mä tiedän ton, mut ettei oikein kiinto. Joo, mä tiedän tän, mut sä oot ihan nopee. Kyselit mitä haluun, kahvi tai viini. Vai onks niin, ettei kumpaakaan, ei maistu. Mä käännyin seinään, kaivoin tupakkaan nopee.